Lain lukee keihäsfinaalin osallistujien nimiä ja kaiken kaikkiaanhan mukana on siis 12 heittäjää. Siellä joukossa peräti 3 suomalaista ja tietysti samaan hengenvetoon voidaan todeta, että siellä on sitten myöskin 2 ruotsalaista, mutta otetaan tässä nyt kuitenkin ennen naisten 100 metrin ensimmäinen välierä, jonka ratajärjestyksen näette siinä. Marina Čirova, Neuvostoliitto, 11.14 tänä kesänä. Judith Cuthbert, Jamaika, radalla 2. Sitten Bulgarian Anelia Večernikova, 10.92, hän on omaa sukuaan Nuneva. Marlies Köör, DDR, radalla 4. Sven Torrent, radalla 5. Ja siinä 5.25, Čirova, sitten Cuthbert. Sieltä tulee Večernikova. Sitten Marlies Köör, maailmanmestari jo vuonna 1983. Euroopan mestari 78, 81, 86. Maailmanennätyksiä juossut juoksijatar, joka edelleenkin on kovassa kunnossa, olympiakisoissa 80 hopealla. Hänen vierellään USA:n Gwen Torrens. Universiaadien ykkönen 87, hän oli USA:n karsintojen 3. satasella. Tässä Evelyn Ashford, olympiakisojen voittaja Los Angelesista, puolustaa täällä siis kultamitaliaa. Lyudmila Kondratjeva, olympiakisavoittaja Moskovasta 80, edelleen täydessä vauhdissa mukana. Ja sitten Silke Möller, omaa sukuaan Gladys, maailmanmestari 87, joten kova on ryhmä. Ja ainoastaan 4 siitä sitten jatkaa loppukilpailuun. Silke Möller omaa sukuaan Gladys voitti peräti maailmanmestaruudet sekä 100 että 200 metrillä ja juoksi myös DDR:n 4x200 metriä hopeajoukkueessa. Evelyn Ashford, maailmantilaston 2. ajallaan 10.81. Maailmankapin voittaja 79 ja 81. Ja nyt tuo pyrähdys on alkamassa. Čirova, Cuthbert, Večernikova, Köör, Torrent, Ashford, Kondratjeva, Möller. 4 heistä loppukilpailuun. Ensimmäinen lähtö onnistui. Hyvän lähdön saa Torrent. Kovaa painaa myöskin 3. radalla Bulgarian Večernikova. Večernikova voittaa tämän yllättäen. Sitten tulevat molemmat USA-tytöt ja 4. oli nähdäkseni Jamaikan Cuthbert. Ja molemmat neuvostoliittolaiset putosivat jatkosta. 10.99 voittoaika ja voittaja oli Anelia Večernikova, omaa sukuaan Nuneva, Bulgaria. Sitten heittää maailmanmestari vuosimallia 1987 ja nyt kotikatsomoissa peukut pystyy. Lyhyt vauhti, terävä repäisy, keihät lentää ja lentää vinnasti komeassa kaaressa. Ja heti ensimmäinen heitto on lähelle 80 metrin rajaa. Taitaa jäädä niukin naukin sen alle, mutta joka tapauksessa Teppo Räty aloittaa hienosti. Hänen oma ennätyksensähän on 83-54 keihäskilpailu. Olympiaadissa 88 on aloitettu ja se aloitetaan lähes 80 metrin heitolla. Ja näin nuorukaisen heviskaama keihäs liitää jo ilmassa, mutta ei sekään kaara kuin tuollaisen 75 metriä. Kinä kilpailua ja terveisiä vaan Artolle. Toivotaan, että joku meidän kolmikostamme onnistuisi kunnialla puolustamaan suomalaisten keihäänheittäjien viitoittamaa tietä. Mitalihan on meille ollut lähes vakioarvokisoissa, kun jugoslavialainen on nyt sitten jo täydessä vauhdissa. Hänen heittonsa suuntautuu erittäin korkeaksi, on kuitenkin yli 70 metriä niukin naukin. Suomi-tietoutta yleisurheiluväen joukkoon, kun on vuorossa Neuvostoliiton Vladimir Ovčinnikov. Jugoslavialaisen heitto oli 72-12 ja tuonne
77 metrin nurkille heittää neuvostoliittolainen. Hänen jälkeensä on sitten vuorossa toinen neuvostoliittolainen Viktor Jevsukov, joka Rooman MM-kisoissa hävisi Seppo Rädylle, mutta otti siellä kuitenkin hopeaa. Jevsukov on maailmantilastossa kahdeksantena tällä kesällä tuloksellaan 82-76. 76-48 Ovtsinnikoville ja sitten Jevsukov. Ja nyt saattaa tulla kyllä 80 metrin kaari. Terävä repäisy, keihäs lentää korkeasta kaaresta ja ulottuu reilusti yli 80 metriä. Siinä on 81 metriä ja risat. Jevsukov siirtyy keihäskilpailussa johtoon. ...81-42, ja hän johtaa kilpailua, kun täällä on alkamassa palkintojen jakoseremonia. Ja keihäskilpailussa on Ruotsin Peter Borglund, ja sitten hänen jälkeensä on Tapio Korjuksen hetki. Pitkälle lentää Borglundinkin lähettämä keihäs, mutta tuollaiset 78 metriä... Siihen kertyy mittaa ja nyt sitten aletaan valmistella jo Tapio Korjuksen heittoa. Hän on siellä valitsemassa itselleen keppiä tuolla heittopaikalla. 78-16 Peter Borglund ja nyt sitten Suomen ennätyksen omistava Tapio Korjus, Suomen mestari, joka tänä kesänä on ollut kyllä erinomaisen hyvässä kunnossa. Siinä me näemme sitten tuon Kaffelmeierin heiton 80-14, jolla hän on tällä hetkellä kilpailussa kolmantena. Seppo Räty on neljäntenä tuolla tasan 80 metriä kantaneella heitolla. Ja siinä on Tapio Korjus nyt tähyämässä tuonne kentälle päin. Ja voin kertoa teille, että täällä on Suomen pienoislippuja kymmeniä tuolla yleisön joukossa liehumassa. Toiveet ja odotukset ovat korkealla. Katsotaan, miten poikamme pärjäävät. Korjushan joutui käyttämään kaikki kolme heittoaan karsinnassa, mutta hänen hermonsa pitivät silloin. Toivotaan, että ne pitävät myöskin tämän loppukilpailun aikana. Nyt on kaikki panokset pelissä. Heittoaskeleet, repäisy, keihät lentää vinhasti ja menee yli 80 metriä komeasti ja menee johtoon. Tapio Korjus on erinomaisessa kunnossa. Siinä olivat lähtökulmat ja lähtövoimat paikallaan, kun hän kiskaisee tuon keihäänsä liikkeelle. Se lentää erinomaisessa asennossa kauniin kaaren ja näin Tapio Korjus ottaa ensimmäisen kierroksen päätteeksi johdon keihäskilpailussa. 82-74. Hyvä Tapio. Hänen jälkeensä kakkosena on siis Neuvostoliiton Jevsukov 81-42. DDR:n Weiss kolmantena 80-66. Taffelmeier Länsi-Saksa neljäntenä 80-14. Seppo Räty hienosti viidentenä 80 metriä tasan. Sitten Peter Borglund kuudentena, Venlund seitsemäntenä, Neuvostoliiton Ovtsinnikov kahdeksantena ja Kimmo Kinnunen yhdeksäntenä, kun ensimmäinen kierros on heitetty ja sitten onkin vuorossa Seppo Räty. Sepon oikea jalka on tiukasti sidottu. Ja uskokaa tai jälkää, vaikka tämä on iso stadion, niin nyt täällä kumajaa selvästi. Seppo, Seppo, Seppo. Ja siitä lähtee. Nousee aika korkealle. Ja putoaa tietysti sitten myöskin jyrkästi alas. Tämä on tuollaista 77 metrin luokkaa. Hän ei paranna. Tuossa välillä
David Otley ehätti heittää jo 75-70, kun vuorosta on Gerald Weiss, DDR. Hän joutui siinä hypähtämään nuo heittoaskeleensa hivenen liian pystyy, vauhti pysähtyi, mutta heitto kantaa kuitenkin pitkälle, hän parantaa. Hänen ensimmäinen heittonsaan kantoi 80-66 ja nyt tuossa kyllä tulee parannusta. Se on sinne 81 metrin nurkille, mutta hän ei ehkä sijoitustaan paranna. Se ei ole niin hyvä kohennus kuitenkaan. 81-30 ja 81-42 on Jevsukovin ensimmäisen heiton pituus, eli Vaison edelleen kakkosena. Ja sitten maailmanennätyksen haltija Jan Selezny, joka heitti täällä komeasti jo karsinnoissa, mutta tuo ensimmäinen heitto, jonka hän tässä kilpailussa heitti, epäonnistui kyllä ilman mitään näkyvää syytä. En tiedä sitten, kieliikö se tsekkoslovakkialaisen hermostuneisuudesta. Tämä heitto ehkä antaa siihen sitten vastauksen. Löysä vauhti, kiihkeä repäisy, korkeuksiin nousee keihäs ja tulee pitkälle. Kyllä, kyllä Selezny on kunnossa. Ja siinä saattaa nyt olla tuo, no ei siinä 82-74 vielä vaarassa ole, mutta saattaa olla ja meneekin varmasti kakkoseksi Jan Selezny kilpailussa tämän toisen heittonsa ansiosta. 82-32. Ja siellä taustalla tuttu poika, pellavatukkainen Tapio Korjus häilähti, kun Kimmo Kinnunen on vuorossa. Hänhän heitti karsinnoissa oman ennätyksensä 80-24. Hän ei kauan aikaile, kun lähtee sieltä rämäkästi liikkeelle. Hänellä on ehkä nopein vauhti näistä heittäjistä ja nyt keihäs tuleekin komeassa kaaressa. Ja lähelle 80 metriä, tuollaiset 78 ja osia. Joka tapauksessa Kimmo Kinnunenkin parantaa. Ja tällä hetkellä hän on juuri kahdeksantena, eli niiden miesten joukossa, jotka sitten saavat jatkaa kolmannenkin kierroksen jälkeen, kun vuorossa on Dag Wenlund, Ruotsi. EM-kisoissa 86 Wenlund sijoittui 15. Ja tuo MM-sijoitushan tulikin jo hänen kohdaltaan mainittu. Täällä on myös alkanut korkeushypyn finaali. Siinä on riman korkeus 2.20. Kilpailu siis hyvin alkuvaiheessa. Jos Kimmo Kinnunen lähti nopeasti liikkeelle, niin Wenlund keskittyy sitä kauemmin. Nyt kuitenkin kaikki valmis. Lyhyt vauhti ja lyhyt heitto. Ja sen jälkeen siirrymme jälleen Ken Schönleben ja Cameronin takana. Ja näin selvitettiin tämä 400 toisen kierroksen toinen erä. 75-62 heitti Wenlund ja nyt oli vuorossa jo Jugoslavian Razzoli. Ja tuossa 400 ensimmäisessä alkuerässä Ian Moriksen voittoaika 44-70. Jens Karlovic DDR 2, 45-09. Brian Whittle Iso-Britannia 3, 45-22. Ja Puolan Tomasz Jędrusik 4. Ja hänen aikansa 45-27. 73-28 on jugoslavialaisen heiton pituus. Hän parantaa hiukan, mutta hän on kuitenkin 12 miehestä heikoin, kun on heittänyt kaksi heittoaan ja vuorossa on Vladimir Ovchinnikov. 76-48 ensimmäisellään.
hänkin on aika railakkaa vauhdin ottaja. Keihäs lähti hyvästä asennosta ja repäisykin oli kova, mutta pituutta tuohon heittoon ei kerry kuin 76 metriä. Vähän päälle ehkä. Hänen jälkeensä on sitten vuorossa Jevtuko. 76-58. 10 sentillä Ovtchinnikov paransi, kun siellä sitten jo Vladimir Viktor Jevtukov on menossa vauhdinottoratansa päähän. Ennen kesän parhaansa siis 82-76. Ja Korjuksen johtotulos tällä hetkellä 82-74. Kiihkeä repäisy. Keihäs lentää, menee yli 80 metriä. Pitkä heitto jälleen, se on sinne 82 metrin kieppeille. Nyt on jännittävä nähdä sitten, parantaako hän niin paljon, että parantaa myöskin asemiaan tuolla taulukossa. Siellä siis Korjus johtaa 82-74, Zelesny kakkosena 82-32 ja nyt Jevtukov 82-32, eli täsmälleen sama tulos kuin Zelesnyllä. Ja näin hän johtaa, koska hänellä tuo ensimmäinen heitto on siellä parempi. Ja näin on Klaus Tafelmeier vuorossa. Helsingin maailmanmestaruuskilpailuissa länsisaksalainen oli 8. Voitti sitten 3 vuotta myöhemmin Euroopan mestaruuden. Samana vuonna hän oli kovassa kunnossa muutenkin. Heitti maailmanennätyksen 85-74. Nythän tuo maailmanennätys on 87-66 ja sen on heittänyt tsekkoslovakian Jan Zeles. Kun keihät vuorossa on sitten Ruotsin Borilund, Tafelmeier heitti 78-72. Ja Borilund ensimmäisellään 78-16. Nyt nousee korkealle, tuo keihäs ei voi lentää kauas. Lentää tuonne 78,5 metrin kieppeille. Se nousi korkeuksiin, jos se olisi saanut paremman lähtökulman, sillä voimaa tuossa oli nyt takana. Niin ties kuinka pitkälle heitto olisikaan mennyt. Se nousi liian pystyyn ja kuitenkin siihen kertyy mittaa tuollaiset 78,22 ihan tarkalleen. Eli 6 senttiä Borilund parantaa. Ja toisen kierroksen päättää sitten Tapio Korjus. Kilpailua johtava suomalainen. Yleisö kohahtaa täällä jo. Se tuntee tämän miehen. Ja tietää, että häneltä on lupa odotella pitkiä heittoja. Tuuli on täällä yltynyt. Vaikea mennä sanomaan, minne päin se tuolla oikein tuulee. Kyllä siinä taitaa olla pikkusen myötätuulta. Eli tuuli olisi keihään heiton takana. 85-60 on Tapio Korjus tänä kesänä heittänyt Suomen ennätykseksi. Sellainen lukema nyt täällä, niin se alkaisi olla jo mitalitulos. Miksei vaikkapa kultamitalikin tulos. Mutta kilpailuhan on vasta nuori. Toinen kierros on päättymässä. Ja suomalaiset tällä hetkellä kaikki 3 8 joukossa, kunnan Tapio Korjus vauhdissa. Vauhtiaskeleet sopivat hyvin. Kova repäisy. Keihäs lentää, mutta tällä kertaa 80 metrin raja ei mene rikki. Se on tuollainen 77 metrin heitto. Kun 2 kierrosta on heitetty, Korjus johtaa 82-74.
Jepsukovka kakkosena 82-32, Zelezny kolmantena täsmälleen samalla tuloksella, sitten Weiss neljäntenä 81-30, viidentenä Tafelmeier 80-14, kuudentena Räty 80 tasan ja Kinnunen kahdeksantena. Hänen edellään on Ruotsin Peter Borglund, kun Seppo Räty avaa kolmannen kierroksen. Maailmanmestaruuskilpailut Roomassa osoittivat, että Seppo Räty on kyllä suurten kilpailujen mies. Hänen hermonsa kestävät. Hän on pitänyt hivenen matalaa profiilia koko kesän ajan kotimaassa. Ladannut varmasti itseään näihin olympiakisoihin. Purkautuuko tuo lataus nyt? Valtava repäisy ja keihäs lentää nyt pitkälle. Se lentää 83,5 metriä. Seppo Räty siirtyy kilpailussa johtoon. Tuossa oli jo sitä sellaista meininkiä, jota Sepolta on lupa odottaa. Pinha repäisy. Ja keihät lähtee hyvässä asennossa komeasti kaartaen ja kaartaa pitkälle. Se on johtoheitto 83-26. Suomalaisilla siis kaksoisjo. 400 metrin. Tämän erän voittoaika 44-47. Ja heti keihään jännitys hetkeen, kun vuorossa on Tsekkoslovakian Jan Zelezny 82-32. Toisellaan hän on kilpailussa toisena. On kykenevä myöskin pitkiin heittoihin tämä mies. Sen hänen maailmanennätyksensä on osoittanut. Nyt keihäs nousee kuitenkin korkeuksiin ja lentää kyllä yli 80 metriä. Tuollaisen vajaa 81, ehkä hivenen päälle 81, mutta se nousi niin korkealle jälleen, että jos se olisi saanut kunnollisen lentoradan, niin ties kuinka pitkälle olisi mennyt. Ehkä nyt aivan tuonne korkeushyppääjien niskaan, koska tämä uusi keihäsmallihan lyhensi näitä heittoja naisten keihässä, jonka karsinta heitetään tänään, niin siinähän on vielä tuo liitomalli. Siinähän naisten keihässä ei tuota painopistettä muutettu, kuten miesten. Ja korkeushypystä, kun tuli puhe, niin siellä on nyt rima 225. Loppukilpailu menossa, mutta meitä kiinnostaa keihäänheitto ja Kimmo Kinnunen. Hän on kilpailussa siis kahdeksantena, tuloksellaan 77-78. Ja kyllä Kimmonkin nyt pitäisi heittää tuo 80 metriä. Ei nuorukaiselta, jos hän selvittää itsensä vielä kahdeksan takkiin, niin se on jo hyvä esitys ensimmäisissä olympiakisoissa. Ei häneltä enempää vaaditakaan. Ja nyt keihäs lähteekin komeassa kaaressa liikkeelle ja 80 metriä jää vielä kyllä tavoittamattomiin. Mutta kyllä hän parantaa. Hän heitti ensimmäisellään 75-62, toisellaan 77-78 ja kyllä minusta tuossa nyt on vielä hivenen enemmän. 78.04. Eli noususuunta hänellä on. Tilanne ei kuitenkaan tuolla taulukossa kohene hänen kohdallaan, sillä edellä olevalla Borglundilla on sellainen heitto kuin 78.22, eli 18 senttiä pidempi, kun vuorossa on sitten Dag Venlund. Joka tapauksessa keihäskilpailussa Suomella kaksoisjo. Maailmanmestari Seppo Räty ykkösenä, Tapio Korjus Suomen mestari ja Suomen ennätyksen haltija kakkosena. Hyvin on pulla tuunissa, kun kolmatta kierrosta heitetään. Sitten Zelezny on kolmantena, Jevsuko neljäntenä. Tuo Zeleznyin 81-60 oli siinä mielessä tärkeä heitto, että se nosti hänet kolmospaikalle, kun se on parempi kuin Jevsukovin 81-42, eli kun verrataan kummankin heittäjän toiseksi parasta heittoa. Yleisöä tänne on myöskin koko ajan tullut stadionille lisää. Alkaa olla ihan noita piippuhyllyrivejä lukuun ottamatta katsomo täynnä, ja näin venuu. Korkealle ja jyrkästi alas, 78 ja
jotain. Kantaa tuo hänen heittonsa. Lenhun parantelee asemiaan. Menee siinä ehkä Kinnusen ohi niin, että Kinnunen putoaa sitten pykälän alaspäin. 9. 78.30. Kyllä, näin Kinnunen on nyt 9. Eli putoaa pois 8 parhaan joukosta. Hänen urakkansa keihäskilvassa päättyy, mutta Kimmohan on vielä iältään nuori. Näin hän saa täältä sitä kokemusta, jota sitten jatkossa tarvitaan. Hän on syntynyt 68. 31.3. tuona vuonna, kun isä valtasi Melbourne, Mexico Cityssä hopeaa. Nopein ja silloin 50.26. Viktor Jevtsov. Ja nyt on oltava jälleen tarkkana. 82. 32 toisellaan. Hänen kolmas heittonsa. Matalassa kaaressa. Terävä tippaisu, mutta jää alle 80 metrin. Sen verran tuosta tapahtui vuonna 400 metrin aikana, että Neuvostoliiton Ovchinnikov heitti 79.12 ja nousi 7. Ja tuo äskeinen Jevtsovin heitto on sitten yliastuttu. Näin Kimmo Kinnunen on pudonnut nyt 10. Ja toinen ruotsalaisistakin, eli Peter Borilund, putosi 8 sakista pois, mutta Borilundilla on vielä yksi heitto heittämättä. Häntä ennen heittää kuitenkin Länsi-Saksan Klaus Tafelmeier. Ja Tafelmeierhan on kilvassa 6. 80.14 kantaneella heitollaan. Pitkään. Päättäväisesti lähestyy heittopaikkaa. Ja 78, 30 jotain sellaista kantaa tuo heitto. Kyllähän tilanne keihäänheitossa tällä hetkellä on sellainen, että 83-26 ja 82-74, kun koossa ovat maailman valiot, ovat vielä sellaisia tuloksia, että tuossa joukossa on monta sellaista miestä, jotka saattavat heittää paremmin. Ja siinä joukossa ovat luonnollisesti myöskin Räty ja Korjus itsekin. Nyt sitten Borilund, ja hänen pitäisi heittää vähintään 78-23, mutta sitten hän pudottaa Dag Wenlundin 8 joukosta pois, eli ruotsalaisia ei tänään viimeisellä 3 kierroksella nähdä kuin yksi heittäjä, heittääpä Borilund nyt sitten mitä tahansa. Heittää varsin komean heiton, mutta se on 75 ja jotain. Näin Peter Borilund sijoittuu kilvassa, lähestyy heittopaikkaa. Ja hyvässä asennossa lähtee keihäs, hän tekee tasaista sarjaa 79 metriä. Oli tuo Seppo Rädyn heiton pituus. Last player, lucky number, 486, Germany Democratic Republic.
Gerald Weiss kilpailussa viidentenä. Hänellä on aika onneton vauhti, se pysähtyy melkein ennen heittoa kokonaan. Hän jää selkeästi alle 80 metrin rajan. ...77-26. Ja sitten on jälleen syytä olla varpaillaan, sillä vuorossa on Tšekoslovakian Jan Selezny. ...82-32. Sehän on kilpailussa suomalaisten jälkeen kolmantena. Jännityksen paikka, mutta jännityksen paikka näyttää olevan myöskin tšekkoslovakialaisella. Se on sellaista hermopeliä ja kyllähän muistamme esimerkiksi Los Angelesin olympiakisat, niin tulostasohan jäi siellä varsin vaatimattomaksi, vaikka koossa olivat maailman valiot lähestulkoon kaikki. DDR:n heittäjät silloin puuttuivat Jan Selezny ja Neuvostoliiton. Korkeuksiin nousee ja tulee pitkälle ja nyt hän ottaa tuosta kyllä johtopaikan. Jan Selezny siirtyy keihäskilpailun johtoon ja tässä on sellainen tilanne, että Tšekkoslovakian selostajat ovat tuossa meidän edessämme, että näitä hurraa huutoja tulee sitten vuoron perään tässä perättäisiltä riveiltä. Korkealle nousi jälleen tuo Jan Selezny heittämä keihäs, mutta siinä oli voimaa sen verran takana, että 83-46 hän menee 20 sentillä Seppo Rädyn ohitse. Näin keihäskilpailu saa uusia muotoja. Jännitys sen kun vain kasvaa. Dag Wenlund jälleen pikkusen paineita pudottaa. Uskonpa, että suomalaiset Seppo Räty ja Tapio Korjus eivät vielä ole viimeistä sanansa sanoneet. Toivotaan, että tuo Jan Selesnin härnäysheitto on nyt sitten se viimeinen kimmoke, joka antaa suomalaiselle ja suomalaisille sellaisen lähtökäskyn, että keihäs lentää sitten todella pitkälle. Nyt kuitenkin Dag Wenlund, hän on kilpailussa kahdeksantena. Aivan tuonne sektorin oikeaan reunaan heittää Dag Wenlund. 76 metriä kantaa hänen heittonsa. Ja hän astuu sen sitten vielä kaiken lisäksi yli. Näin on vuorossa sitten neuvostoliittolainen Ovčinnikov ensimmäisenä ja hänen jälkeensä sitten Jevtušenkov. Neuvostoliittolaiset ovat vaarallisia myöskin, kyllä he onnistuessaan ovat tuollaisia 84-85 metrin miehiä, mutta heittää tuo metrimäärä olympiakisoissa, se onkin sitten jo kovan luokan teko. Tämä heitto Ovčinnikovilta tuntuu olevan puhti pois. 71 ollut paras. Maailmantilastossahan hän on Jan Selesnin ja Tapio Korjuksen jälkeen kolmos paikalla. Eli
Häneltä voidaan myöskin kyllä odottaa pitkää heittoa. Pitkä mies hän on itsestäänkin. Ja nyt siinä on vankka repäisy. 80 metrin yli menee, mutta ei kuitenkaan uhkaa sen paremmin Seppo Rätyä kuin Tapio Korjuttakaan. Tämä on tällaista pudotusleikkiä tämä miesten keihäskilpailu. Jevtukov ei edes paranna. Hänen parhaansaan on tuo 82-32. 80-38, aika hyvää sarjaa hän tekee, niin kuin näette. Sitten Staffelmeier ja sen jälkeen on vuorossa Tapio Korjus, joka päättää neljännen kierroksen. Ja kannattaa sitä Tapion heittoa nyt sitten tässä jo odotella. Hän jätti kolmannen heittonsa väliin. Se saattaa olla merkki siitä, että nyt neljännestä sitten satsataan kaikki peliin. Ja räjäytetään taivaan kannet täällä Soulin olympiastadionilla. Mutta sitä ennen katsotaan kuitenkin Klaus Staffelmeier, joka on tänä kesänä heittänyt niinkin hyvin kuin 85-96. Saksalaisen heitto on kuitenkin nyt limbo. Ei taida olla aivan edes 70 metriäkään. Katsotaan nyt mittauttaako hän sen. Ei mittauta. Ja nyt tarkkaavaisuutta pyydän siellä kotona. Tapio Korjus kuorii juuri valkoisen lippalakin päästään. Ja näyttäisi siltä, että nyt hän ottaa siinä vielä pienen piristysryypyn. 80 Selesni 77-88 ja Venlund 76-60 ja nyt siis Otsinniko. Ja nyt lentää kyllä komeassa kaaressa, mutta jälleen tulee aivan pystyyn alas. Ei tuossa Otsinnikovin meiningissä ole nyt sellaista puhtia, että 80 metrin raja särkyisi. Jevtukov on sitten seuraavana vuorossa. Sen jälkeen Staffelmeier ja katsotaan sitten, joko Tapio Korjus heittää tuon viidennen heittonsa. Hän on edelleen tuolla moukarihäkin takana koko ajan liikkeessä. Pitää itseään siellä lämpöisenä ja niin kuin näette 32 senttiä yli 77. Sitten Jevtukov ja Räty edelleen kakkosena, Korjus kolmantena, Selesni johtaa. Ja siinä on 20 senttiä eroa Seppo Rätyyn. Näillä kahdella heittäjällä on enää yksi heitto jäljellä, kun Tapio Korjuksella on vielä kaksi. Ja nyt on alkamassa sitten keihäsvuorossa. Jevtukov on siis jo heittänyt. Katsotaanpa paljonko Jevtukov heitti. 81-42. Neuvostoliittolainen on astunut yhden heittonsa yli. Kaikki muut ovat olleet yli 80 metrin, mutta ei oikein sellaista hirmurepäisyä hän ole pystynyt esittämään. Ja katsotaanpa sitten, mikä siellä on Korjuksen tilanne. Tällä hetkellä hän on edelleen tuolla moukarihäkin takana, mutta toivotaan, että hän ei nyt joudu antamaan niin paljon tasoitusta, ettei pystyisi heittämään vielä tuota viidettäkään. Nyt Staffelmeier korkealla kaaressa ja 78 metriä ja osia, ei parannusta. Kyllä, nyt Tapio Korjus menee siellä ja riisuutuu verryttelypuvustaan. Hän tulee heittämään seuraavan heittonsa. Hän on nyt kaksi kierrosta jättänyt väliin. ...77-76 Staffelmeierille ja nyt peukut pystyyn siellä kotona.
Vehkalahden mies on nyt kaksi kierrosta katsellut muiden heittoja. Ensimmäisellään 82-74, toisella 76-26. Hänen viides heittonsa. Ja johdossa on Tšekkoslovakian Jan Zelezny 83-46. Nyt sellainen 85 metrin heitto, niin keihäskilpailussa alkaisi olla tuollaista ratkaisun makua. Samaan aikaan Mikael Ylöstalo on lähtötelineiden takana, kun korjus lähtee vauhtiin. Vetoaskeleet. Keihät lähtee patalassa kaaressa ja jää lyhyeksi. Yksi heitto jäljellä Tapio Korjuksalla. Ja niin pääsemme sitten Mikael Ylöstalon erään, ja hän juoksee radalla 6. Siinä ovat varmimpina suosikkeina tässä radan 5 Tony Jarrett, joka oli toiseksi nopein ensimmäisessä alkuerissä 13.45, siinä Mikael Ylöstalo, alkueräaika 13.87, oma ennätys 13.64. Hänen lisäkseen siis Jarrett Bakos, joka juoksee neljättä rataa, ja kolmannen radan Neuvostoliiton Tsitskin. He ovat ne neljä, joilla on suurimmat mahdollisuudet tilastoaikojen perusteella ja esityksien perusteella päästä huomisiin välieriin. Ykkösradalla Espanjan Saala, sitten kakkosradalla Taiwanin Wu, seitsemännellä irakilainen ja kahdeksalla sitten Bahamasaarilta mies Ylöstalo, kuudes rata. Suosikki kuitenkin viidennen radan Tony Jarrett. Jarrett johtaa. Ylöstalo kaatoi toisen aidan, mutta on neljän takissa. Nyt on vaikeuksia. Aitoja kaatuu. Ei pääse. Pääsee! Sillä aivan ratkaisevalla hetkellä Unkarin Györgyi Bakos kaatui. Ja näin Ylöstalolle aukeni paikka huomiseen välierään. Muuten hän olisi ollut kovilla, sillä Bakos oli neljännessä paikassa kiinni. Tony Jarrett, joka on erinomainen juoksija, nyt aika 13.59 ja myötätuulta 0,2 metriä sekunnissa. Siinä oli Ylöstalolla nyt kohtalon paikka, mutta Bakos kaatui. Me näemme tästä varmasti hyvin. Nimittäin Ylöstalolle tuli toisella aidalla vaikeuksia. Hän nimittäin kaataa toisen aidan. Rytmi säilyy tässä, särkyy tässä näin. Siinä meni aita nurin ja hän jäi tuosta kärkikolmikosta. Jarrett on, ja nyt on edelleen Ylöstalolla vaikeuksia. Aitojen kaatuminen tuo aina sen. Ja nyt näin kyllä hän hoitaa tämän homman. Ja olisi hoitanut sen sitten nähtävästi muutenkin neljäntenä, sillä tuolta sisäradan Saalan hän voittaa. Ja näin Ylöstalo on mukana ja juoksee huomisessa välierissä. 13.59 ja kun tuossa metrin verran vain Ylöstalo hävisi Jarrettille, niin Ylöstalo saa myös erinomaisen ajan. Ja sen varmaan jonkun ajan kuluttua saamme tietää. Ole vähän aikaan siitä mitään kuulunut tuon äskeisen 110 erän aikana. Seppo Räty on heittänyt täällä jo kuudennen heittonsa. Se kantoi 80-44, joten hän ei parantanut. Hänen tuloksekseen jäi tuo 83-26, jolla hän on tällä hetkellä kakkosena. Ja nyt on vuorossa sitten Jan Zelezny, joka johtaa kilpailua. Ja Mikael Ylöstalon aika 13.70. Korkealle nousee jälleen Zelesnin heittämä keihäs ja lentää pitkälle, hän parantaa. Tämä on jo lähelle 84 metriä, ellei jopa pikkusen ylikin. Ja näin maailmanennätyksen haltija on nyt sitten tässä tekemässä lisää eroa Seppo Rätyyn. Tapio Korjus on vielä heittämättä, mutta toivotaan nyt, että tuo Tapion, jos hän loukkasi itseään tuossa alkukierroksilla, tuo vamma ei ole sellainen, etteikö hän pystyisi täysipainoiseen heittoon viimeisessä heitossaan. Kyllähän tuolla koko ajan veryttelee ja lämmittelee, venyttelee. Joka tapauksessa Zelezny on kovassa kunnossa, se tiedettiin jo, kun tänne tultiin.
ja 84-12. Näin hän tekee nyt sitten lisää eroa. Seppo Rätyyn, suomalaiset kuitenkin siinä toisella ja kolmannella tilalla. Neuvostoliiton Jevsukov sitten neljäntenä, DDR:n Weiss, joka heitti viimeisellään 78-28, on viidentenä, ja Klaus Tafelmeier Länsi-Saksasta kuudentena. Ja siinä on sitten neljännenä 110 metrin aitajuoksun. Hän ei ole pystynyt vielä 80 metrin rajaa rikkomaan, ja hän on kilpailussa seitsemäntenä. 1-2 heittäjää on sitten Ovčinnikovin lisäksi edellä, ennen kuin Tapio Korjus päättää keihäskilpailun, jota johtaa tällä hetkellä Jan Zelesny. Ja nyt nousee Ovčinnikovin heitto kohti korkeuksia, mutta ei hän paranna tälläkään. Se jää tuonne 77 metriin. Ja näin jännitys alkaa tiivistyä. Nyt tietysti ensin jännätään Jevsukovia. Ja Tapio Korjus on tuolla 200 metrin lähtöpaikalla. Hänellä on verryttelypusero siellä yllään. Venyttelee. Kävelee. 74-64 neuvostoliittolaiselle. Hänen parhaakseen jää 79-18. Ja hän sijoittuu kilpailussa seitsemänneksi. Kahdeksas on Venly. Ja nyt kuudentena oleva Tafelmeier sitten tietää, että kun Jevsukov on heittänyt, niin hänen pitäisi pystyä tuosta sitten 16-17 senttiä parantamaan, niin silloin hän ohittaisi edellään olevan DDR:n Weissin. Mutta sitä ennen Jevsukov 82-32 hänen parhaansa, hän on neljäsen. Ja Tapio Korjus, joka on siis kolmantena. Hänen heittonsa pituus on 82-74. Jevsukov luonnollisesti yrittää asemia parantaa, ja keihäs lähteekin hyvässä asennossa. Kaartaa 80 metrin rajan tuntumaan, mutta jää sen huonommalle puolelle. Näin mitali on Suomelle jo tässä keihäskilpailussa aivan varma. Minkä värinen se on, sitä ei mennä vielä sanomaan. Parhaassa tapauksessa tästä tulee meille kaksi mitalia, ja niistäkään väreistä ei vielä ole syytä mennä mitään puhumaan. 79-52. Nyt enää yksi heittäjä ennen Tapio Korjusta, ja hän on Klaus Tafelmeier, joka pystyi ensimmäisellään 80 metrin rajan rikkomaan. En tiedä sitten, täällä on tuo tuuli koko ajan yltynyt, ja kyllä se saattaa oman panoksensa tuohon keihäskilpailuun laittaa. Mutta sehän on kaikille sama. Klaus Tafelmeier. Ja sen jälkeen todellinen jännityshetki tähän aamuun teille siellä. Meillä täällä eletään jo iltapäivää, kello on 12:55 iltapäivällä. Tafelmeier keskittyy jälleen tapojensa mukaisesti pitkään. Tuuli alkaa lähennellä tuollaista ihan myrskyluokkaa. Tästä heitosta nyt riippuu, saako Suomi kaksi keihäsmitalia tämän vuoden olympiakisoista. Tafelmeierin pitäisi parantaa siitä yli kahdella metrillä korkeassa kaaressa. Lentää ja lentääkin yli 80 metriä ja lentää aivan 83 metrin tienoille. Siinä kyllä nyt tapahtuu niin, että toinen suomalaisista tämän heiton johdosta putoaa pois mitaleilta tässä vaiheessa, mutta Tapio Korjuksellahan on heitto vielä jäljellä. Nyt odotellaan tuon heiton mittausta.
Se on pitkä heitto. 82-72. 82-72. Ja se merkitsee sitä, että Korjuksen heitto on 82-74. Näin Suomella on joka tapauksessa 2 mitalia keihäskilvasta, mutta mitkä ovat niiden värit? Ne ratkeavat nyt tässä viimeisessä heitossa, jonka heittää Tapio Korjus. Katsotaan nyt sitten, missä se Tapio tällä hetkellä luuraa. Siellähän on jo keihäs kädessä menossa vauhdinotto paikalle ja järjestys ennen tätä heittoa. Tsekkoslovakian Jan Zelesny johtaa 84-12. Seppo Räty Suomi toisena 83-26. Ja Tapio Korjus kolmantena 82-74. Olympiaennätys 85-90. Jos se rikkoontuu, se merkitsee kultamitalia. Tapio Korjus vauhdissa. Viimeiset heittoaskeleet. Repäisy. Yleisön huuto kannustaa keihään menoja. Se lentääkin pitkälle. Ja se on kultamitaliheitto. Se on kultamitaliheitto. Tapio Korjus teki sen, mitä me häneltä hiukan osasimme odottaa. Hän jätti kolmannen ja neljännen heittonsa heittämättä, mutta latasi itsensä sellaiseen puhtiin, että Suomen kultakanta jatkui täällä Soulin olympiakisoissa. Tapio Korjus, joka on koko kesän ollut erinomaisessa kunnossa, teki sen, mitä me osasimme häneltä hienokseltaan odottaa. 84-28. Tapio Korjus on voittanut kultamitalin. Hän on nyt tuolla keihään heitto alastulo paikalla. Hän juoksee sinne. Menee katsomaan ja varmistamaan vielä itse, että mihin se keihäs oikein todella putosi. Suomen liput liehuvat tuolla katsomassa. Hän kaulailee siellä mittamiehiä. Iloinen Tapio Korjus. 10. päivä helmikuuta 1961 Vehkalahdella syntynyt. Naimisissa poimistelun opettaja. Pituutta 196 senttiä, painoa 105 kiloa ja täyttä kultaa koko mies. Seuralapua virkiä, valmentaja Leo Pusa, kaksinkertainen Suomen mestari, Suomen ennätyksen haltija ja nyt kultamitalimies. Tapio Korjus, te ette ole tänä aamuna valvoneet turhaan siellä koti-Suomessa, ettekä nousseet aikaisin ylös. Tämän pellavapään hermot pitivät loppuun saakka. Hän piti meitä piinassa, mutta vapautti sen sitten parhaimmalla mahdollisella tavalla. Suomi on siirtynyt näissä olympiakisoissa kultakantaan. Onneksi olkoon Tapio Korjus.